pelaajien vaihtamisen kirjaamistapahtuma mielletään pesäpallossa vaikeaksi. Tämä juontaa siitä, että pesäpallossa pelaajat käyttävät irroitettavia hihanumeroita, eivätkä muissa joukkuelajeissa tavallisia kiinteitä selkänumeroita. Tämän myötä kentällä voi olla yhtä aikaa sekä jokeri että yhdeksikössä oleva pelaaja, joilla on molemmilla sama hihanumero. Kuitenkin, jos joukkueet ilmoittavat vaihdot oikein ja pelissä noudatetaan vaihtosääntöjä, pysyy kirjuri tilanteen tasalla. Pöytäkirjassa pelaajan peliteot merkitään hänen pelaajanumerollaan, joka on se numero, millä pelaaja on ennen ottelua ilmoitettu pöytäkirjaan. Kaikki tapahtumat ottelun aikana kirjataan pelaajalle tätä numeroa käyttäen. Jos pelaajia vaihdetaan, heidän hihanumeronsa vaihtuvat, mutta pelaajanumero pysyy samana. Jokerina ollessaan pelaaja käyttää edelleen pelaajanumeroaan, mutta yhdeksikköön vaihdetun pelaajan on käytettävä lyöntijärjestys hihanumeroa 1-9, riippumatta siitä, mikä on hänen pelaajanumeronsa. ATK-pöytäkirjassa ottelun aikana tehtävät vaihdot ja muutokset lyöntijärjestykseen tehdään valitsemalla aurinkolasipäisen pesäpallon tarjoamasta valikosta kohta vaihto. Tällöin aukeaa tämä ikkuna. Oikeasta alareunasta löytyvä ohjeet-näppäin aukaisee apuikkunan, jossa on vaihtoihin tarvittavia ohjeita. Varmista ennen vaihtojen tekemistä, että olet valinnut oikean joukkueen ja oikean vuoroparin. Esimerkki tapauksessa joukkueen vaihtaessa ensimmäisen jakson kolmannessa vuorossa pelaajien numero 4 ja numero 10 paikkoja. Voi pelaajia siirtää joko vetämällä tai painamalla numeronäppäimiä. Numero 4 voi vetää numero 10 kohdalle ja tällöin nämä kaksi pelaajaa vaihtavat paikkoja. Toinen vaihtoehto on klikata toinen vaihdettavista pelaajista aktiiviseksi ja painaa hänen vaihtoparinsa pelaajanumeroa. Jos painetaan jokerin numeroa, käytetään Shift-näppäintä apuna. Vaihtosäännöistä kirjurin on hyvä muistaa, että yhdeksikköön vaihdettu pelaaja voidaan vaihtaa jokeriksi vasta kun hän on pelannut kokonaisen vuoroparin. Jokeripaidasta voi vaihtaa pelaajan takaisin yhdeksikköön seuraavassa vuoron vaihdossa. Jaksotauolla ja ennen supervuoroparia voi tehdä vapaasti vaihtoja. Kirjausohjelma saattaa joissakin tapauksissa vaihdon jälkeen tarjota vuoron aloittavaksi lyöjäksi eri lyöjää kuin pitäisi. Tämä on ohjelmassa oleva bugi. Sen pääsee kiertämään painamalla oikean lyöntivuoroisen lyöjän pelaajanumeroa. Jos aloittava lyöjä on yhdeksikköön siirretty alkuperäinen jokerilyöjä, käytä apuna Shift-näppäintä. Entäpä, jos kyseessä on junioripeli, jossa käytetään pientä pöytäkirjaa, eivätkä kaikki vierasjoukkojen pelaajat ole kirjurille tuttuja? Pieni pöytäkirja ei tarjoa kaikkia informaatiota sisävuorojen kulusta, joten sitä täytettäessä suositellaan käytettäväksi apupaperia, johon voi kirjata vuoron aikana lyömässä käyneet lyöjät. Vaihdot jakson aikana merkitään pieneen pöytäkirjaan samalla tavalla kuin isoonkin. Käytä vuoroparin merkintätapana aloittavaa ja lopettavaa, vaikka paperiversio ehdottaa erilaista merkitsemistapaa. Aloittavan ja lopettavan käyttö helpottaa tapahtumien lukemista jälkikäteen. Junioripeleille on tyypillistä, että lyöntijärjestystä muutetaan tauolla reilusti. Jotta pöytäkirjaa jälkikäteen lukeva henkilö saa selville, ketkä ovat vastanneet toisen jakson lyödyistä ja tuoduista, pitää toisen jakson lyöntijärjestys merkitä käyttäen pelaajien pelaajanumeroita. Huomioi, että lyöntijärjestyksen muutossaraketta luetaan vasemmalta oikealle siten, että yläsarakkeessa on ensimmäisen jakson lyöntijärjestys ja sen alla toisen jakson lyöntijärjestys, johon pelaajat merkitään alkuperäisten pelaajanumeroiden mukaisesti järjestyksessä 1-12. Vaihtojen jälkeen kirjuri käyttää myös pienessä pöytäkirjassa alkuperäisiä pelaajanumeroita merkitessään lyötyjä ja tuotuja. Tällöin pöytäkirjaa jälkikäteen lukeva henkilö saa helposti selville pelaajien tehomerkinnät. Jokeripelaajien merkintöjen edessä käytetään kirjainta J,
jos siis numerot 2 ja 1 on vaihdettu jokereiksi ja numero 2 lyö numero 1 kotiin, näyttää merkintä tältä. Etenijä merkitään pienessä pöytäkirjassa yläriville ja lyöjä alariville. Tämä esimerkki luetaan siis siten, että alkuperäinen numero 6 on kotiuttanut alkuperäisen numero 7. Huomioi, että lyöntivuoron aloittavan pelaajan sarakkeeseen merkitset aina lyöntijärjestysnumeron.